Tervehdys kaikille siellä ruudun toisella puolella. Alex täällä taas. Lanit ovat tulossa ensi perjantai-lauantai välisenä yönä, eli 15-16 marraskuuta. Tervetuloa oikein paljon mukaan katselemaan tätä suuremmasta tapahtumaa. Siellä me pelaamme, olemme Steamissa, herkuttelemme, juomme, katsomme leffaa, pelaillaan, kuuntelemme dubsteppia ja kaikenlaista muutakin hauskaa musiikkia. Tässä nyt olen viime ajat yrittänyt kuivan kurkkuni kanssa ja muutenkin tekijänoikeuksien kanssa vääntää tätä videota tulemaan. Joten mainittakoon tässä, että tämä taustalla soiva musiikki on Sprague Head The Master Whip. Ja tämä on siis otettu Best Brutal Dubstep Mix 2014 videosta ja GSN omistaa tämän videon. Joten älä pahastu, vaikka käytänkin tätä sinun tekemää videotasi. Mutta tässä oli tämä minun jonkinnäköinen introni tästä videosta. Ja muutenkin videota totta kai tulossa laneista. Ja Krisu, -Krisu-02 on tulossa mukaan kanssani tekemään tätä kaikkea hauskaa. Ja en oikein vielä osaa sanoa, mitä yhden pikkutunnalla teemme, mutta kyllä me siellä jotain väännämme kuulokkeidemme kanssa ja näin. Mutta toden totta, nyt on jo tiistai, joten ei sinne olekaan enää montaa päivää. Se on sellainen, kuunnelkaa rauhassa tätä biisiä. Tämä on fantastiko! Jou! Nähdään lanien merkeissä. Se on moi.